Ei. Min silmi. Hän haluaa, että Mitä haivali? Pyöreä muoto kiihottaa minua. Ei hui. Delmat. Ja katsomme taas. Pyöreä muoto kiihottaa minua. Jälkeen. No ihmisle. Purkas. Pis. Pyöreä muoto kiihottaa minua. Show me more. hei, on surulliseksi. Tää on villimen. Huola, Hän lähti huola, turpa kiinni. Täällä ei oo mitään. Atomipommi. Pyöreä muoto kiihottaa minua. I don't know. Kanttari.